Moi. No! Kus menee? Ihan hyvin. On ihan pitkä päivä. Suoraan kuvauksista, niin kauhean tälläytyneenäkin vielä. Ei se haittaa, tosi hyvää ei tänään. Ei ole, se häiritä. Ei. Mennäänkö sisälle? Se mennään on ihmeessä. Kuivemmat ja lämpimämmät olosuhteet. Sun blokaus lähti ylipäätään liikkeelle? Olitko kiinnostunut nuorempana muodista vai? En mä oikein tiedä, oliko mä koskaan kiinnostunut muodista hirveän nuorena. Et mä olin aika poikatyttö. Mä pelasin futista ja käytin turtlesfarkkuja. Et se lähti liikkeelle. Mä luulen, että mä rupesin kiinnostumaan muodista joskus yläasteella, lukiossa ehkä. Enkä mä ajatellut sitä niin, että mä kiinnostuin muodista, vaan jollain tapaa mä aina tykännyt kauniista esineistä. Ja sitten mun mielestä laukut oli kauniita esineitä. Sitten se vaatevarasto jotenkin rupesi kasvaa kasvamista ja sitten kun mulla oli vähän tylsähkö duuni, niin mä löysin tyylitaivaan ja sitten sitä kautta niin kuin blogit. Ja koska olen aina sitä mieltä, että voin tehdä itse hyvin ellen paremmin kuin monet muut, niin päätin sitten kokeilla. Ja nyt 6 vuotta myöhemmin se nähtävästi on mun työ. Miten sun blogaaminen on muuttunut sitten, kun lukijamäärä on kasvanut ja tullut enemmän julkisuutta? No, vähän harmittavaa ehkä sanoa, mutta se on mennyt huonommaksi. Se, tai mun mielestä huonommaksi silleen, että se ei ole kauhean mielenkiintoista enää samalla tavalla. Niin kuin, jos mä mietin siitä, että silloin kun mä aloitin, mä olin tosi avoin ja mä uskalsin kertoa niin kuin, tosi paljon asioita, koska mä en ikinä ajatellut, että ketään kiinnostaa. Ja nyt kun kirjoittaa jostain, niin sitä väkisin miettii, että mitä, ne, niin kuin, mitä siellä ajatellaan ja miten tämä asia saadaan käännettyä mun niin kuin, haitaksi. Ja sitten on niin kuin paljon sellaisia asioita, että huomaa, niin kuin, että niin kuin negatiivisia asioita karsii paljon pois, kun ei jaksa sitä heittämistä, ei jaksa sitä kaikkea niin kuin roskaa, mikä sieltä tulee. Mutta sitten samalla mä huomaan, että mä karsin yhä enemmän ja enemmän kaikki ihania ja niin kuin onnellisia asioita pois mun blogista. Ja jos kerronkaan niistä, niin tosi pääpiirteittäin, koska mulla on sellainen olo, että se asia on niin ihana, että mä en halua antaa sitä kellekään pois. Mä en halua antaa sitä mahdollisuutta, että se vie, niin kuin sitä pilataan jotenkin multa. Ja nyt se on niin kuin supistunut molemmilta puolilta se niin kuin kirjoitusten kenttä aika kapealle alueelle. Ja se on jäänyt aika pinnalliseksi semmoiseksi, siinä ei enää kosketuspintaa niin kuin muuhun ihmisenä juurikaan. Et siinä missä alkuun se blogi minä oli niin kuin 100% minä. Nyt mä voisin sanoa, että toi mun niin kuin blogipersona on enää vaan 10-15% mua. Ja se on niin kuin tiedostettu henkilö, joka siellä on. Se on siis kaikki mitä mä sanon, mä seison sen takana ja se on niin kuin minä, joka siellä puhuu. Mutta mä jätän niin paljon kertomatta, että se hahmo on vajaa siinä, niin kuin, siinä kuviossa. Miten sä oot oppinut suhtautumaan sitten semmoiseen rajuunkin negatiiviseen kommenttiin, mitä netissä aina välillä lentää? No jos sataa joka päivä, niin unohtaa auringon, että en mä tiedä. Siis, mä oon aina ollut aika itsevarma. Mulla on niin kuin nuoruudesta asti ollut sen verran niin kuin vahva kasvatus kotona. Meillä on aina niin kuin vanhemmat korostuneet, että sillä ei ole niin kuin mitään väliä, mitä vieraat on mieltä. Sillä on väliä, mitä sun läheiset susta ajattelee. Ja niin kuin, mä tiedän sen, että jos mä yritän miellyttää kaikkia, kun puhutaan niin kuin kymmenistuhansista ihmisistä, niin se ei vaan tule toteutumaan. Ja mä myös tiedostan sen, että tässä maassa varsinkin kaikki menestyjät on ristiriitaisia hahmoja, joita puolet vihaa, puolet rakastaa. Niin jos mä lähden tavoittelemaan jotain niin kuin kaikkien palvontaa, niin en mä tule koskaan menestyä mun alalla. Sä oot asunut 4 ekaa vuotta elämästäsi pois Suomesta jossain entisen Neuvostoliiton alueella ja sit sä muutit Suomeen ja ala-aste oli ilmeisesti aika vaikeeta, että sua ryssiteltiin ja näin. Ei se välttämättä helppoa ollut. En mä sitä hirveän pahalla muistele, koska tässä niin kuin ulkomailla asuessa on nähnyt niin jyrkkää rasismia, että se oma niin kuin lapsuuden kokemus jää aika niin kuin hiljaiseksi rinnalla, mutta me ollaan muutettu tänne niin kuin kesken laaman ja siis asuttu niin kuin Kontulassa. Niin se ei ehkä ollut helpoin laskeutuminen, että jos oltaisiin tultu niin kuin lamaa edeltävinä vuosina West Endiin, niin olisi pikkasen eri meininki, mutta kyllähän sitä joutui kuuntelemaan ja se karaisi. Et siis, jos olet kasvanut Kontulan niin kuin tuolla lähiössä suomenvenäläisenä lapsena niin kuin laman jälkeisenä vuosina, niin aika vähän tämä niin kuin Helsinki voi enää sulla aikuisiällä niin kuin tehdä pahaa. Minkälainen teini sinä sitten muuten olit? Oletko kapinoiva vai kiltti? Mä olin vähän molempia. Mä oon siis esikoinen ja mulla oli 2 pikkusisarusta. Ja mä sain aika paljon niin kuin viettää aikaa niin kuin mun siskojen kanssa. Et mun vanhemmat
paiskoi aika paljon duunia ja meillä oli niinku oletuksena se, että mä en huitele pitkin pihoja ja että mulla oli ihan lapsenvahtivuorot ja kaikki kotona. Ja mä opiskelin kahdessa koulussa, että mun vanhemmat vaatii, että mä opiskelen suomalaisen koulun lisäksi venäläisen niinku suurlähetystön koulussa, että se kieli ei pääse unohtumaan. Ja oli kiireistä, mutta oli niinku, oli siis, mun lapsuus oli aivan ihana. Ja sitten niinku teiniaikoina mulla ei ollut syytä kapinoida. Et mulla oli niin hyvät välit mun vanhempiin. Totta kai semmosia, että kun kotiin piti tulla 11 ja kotiin tuli 1, niin sellaisia juttuja. Mutta en mä ole koskaan joutunut sellaiseen niinku sen suurempaa kapinaa ketään vastaan, auktoriteetteja, opettajia tai vanhempia niin kohtaan. Minkälaisen viestin siellä lähettäisit 13-vuotiaalle itsellesi? Sitten on niin pitkä aika, että mä enää muista, mitä kaikkea silloin elämässä oli niin kuin suuressa roolissa, mutta varmaan ihan alkuun, että sä opit rakastaa sun pituutta ja sun jalkoja, että kun oli niin hujoppisen ikäisenä. Mutta varmaan kertoisin, että kaikki mikä tapahtuu, niin se tapahtuu ihan oikeasti syystä. Yksi mun lempisanontoja on edelleen, että we met for a reason, either you're a lesson or a blessing. Ja kaikki, siis mä oon niinku lähtenyt siitä liikkeelle, että kaikki mitä mun elämässä on tapahtunut on tuonut mut tähän. Et ihan pienimmätkin asiat. Jos mä en olisi hakenut oikeikseen, niin mä en olisi tässä. Ja tavallaan näillä ei ole niinku mitään yhteyttä, jos ajattelee. Ja sama sitten, että paljon mäkin olen stressannut ja suunnitellut. Ja yksikään suunnitelma ei ole koskaan toteutunut. Ja kaikki mun elämän parhaat asiat on tullut niinku vahingoissa sattumalta. Parhaat ihmiset, parhaat tapahtumat, suurimmat rakkaudet, kaikki ne on ollut sattumia vahinkoja. Et mä sanoisin 13-vuotiaalle Annalle, että passa kalenteri pois ja niin kuin, sä et mene naimisiin 23-vuotiaana ja saa lasta, kun sä oot 25. Että sä elät paljon mielenkiintoisempaa elämää siinä vaiheessa. Kiitos Anna tästä haastattelusta. Kiitoksia.